Siis mä oon ihan vitun kaukan Telttakylässä täällä, niin kuin missä se trukki oli, mihin se aikanaan parkkeeratti, niin tää. En mä tiedä missä se on. Voisin tsekkailla, mä olis mitä laukaa. Se on lähellä mun ruumista. Joo, sun ruumissa. Joo, mä kävin Antin ruumilla. Taaksepäin suoraan, suurin piirtein. Mä sain sulta kiväärin ja piissillä kaikki muut oli kuitenkin. Vittu täällä on X. Sä pääsiks semmonen auto? Et vaan ton lentokäytän läpi vittu. Et voin avata jos tässä joku, mä juoksen tän tiellä. Mäkin on elektris. Niin me päästään vittuun vaan. Mä oon tässä, sä ajat kohta mun ohi varmaan. Siis pykää portti kiinni. Mihin te juoksitte? Mä haluan kyytiin. Mä lähestyn sitä autoa täältä. Joo, mä juoksen sinne. Mä oon ihan perseessä. Oli AK. Täydellä lippailla. Joo, tossa on toinenkin aika. Sitten mulla oli siellä se tähtäin, mikä ei toimi. Missäs Winchesteristä asuu? Ja kuolet. Missä kohdassa tarkalleen? Sitten meni joku tiekin. Luotas mä löydän sen. No. Siis googlopasta tonne vitun sinne missä auto löytyy, eikä siellä suunnassa ollut. Tossa. Oot keltaisilla pisteillä. Kuuluisa oho. Mitäs tapahtuu? On joko ykkönen ja koittaa saada vaan. Hei, me päädyttiin takas. Et sä mennä mäkeä ylös vai? Vittu. Tää auto on muuten sit tässä. No Suomen siinä pääasiassa. Jos juoksee äijä. Näyttää ihan freskoon. Mulla on kaasulaamari. Ei sille ees käynyt. Ei toi auto vissiin vahingoita näitä auilla. Pelaaja. Toi vahingoitti. Ai, okei. Ei tarvikaan tulla ulos. Tekeekö auton pelaajalle muuta? Tätä peluttukyönnässä vaikka. Tuo 256 SSPKV on postissa maksu 60. Muistin kertaa sitten parin vuoden päästä, kun se ei toimi. Mitä se Komonen räiskii sen revolverin? Tää ampui toi joku äijä. Miksi te ette ajaa?